Ja kuvataanpa tää kohtaus purkkiin sitten. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Vihan veriarvo, kohtaus 12, otto 1. Ja olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? En tietenkään. Sinua minä rakastan. Oletteko te valmiit tilaamaan? Poikki. Odotapa, että näyttelijät saa sanottua repliikit loppuun. Jännittää. Joo. Ota tuonne alkuasento. Ja uudestaan ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 2. Ja alkaa. Hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? En tietenkään. Sinua minä rakastan. Lopuksi sun repliikki on. Poikki. Sinua minä rakastan on se isku sulle. Sen jälkeen sanot tämän oman repliikistä, oletteko valmiita tilaamaan, ymmärsitkö? Ja hyvä tiimi, täällä loi toimii loistavasti. Otetaan uudestaan. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 3. Ja olokepa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? En tietenkään. Sinua minä rakastan. Oletteko te valmiit tilaamaan? Ymmärsitkö? Poikki. Tehdäänpä nyt, jätän nyt sen nänni rauhaa. Tehdäänpä nyt sillä tavalla, että mene vaikka tuonne tiskille ja on puunaavina sitä tiskiä siellä. Ihan, juu, sinne niin. Ja täällä menee loistavasti, otetaan vielä kerran. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 4. Ja, olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? En tietenkään. Sinua minä rakastan. Oletteko te valmiit tilaamaan? Ymmärrätkö? Poikki, hyvä tiimi, tää toimii. Poikki. Istuppa sinä vaikka tuohon alas, siihen, niin etkä sano yhtään mitään. Oot siinä vaan ihan paikalla ja jätä nyt sen nänni rauhaa. Ihan paikalla. Paikka. Uudestaan, ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 5. Ja olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? En tietenkään. Sinua mitä? Poikki! Toi ryystäminen kuuluu kuuhun asti. Ei sun tarvi syödä sitä oikeesti. Te tuskin edes näytte kuvissa. Okei, hyvä. Ei mulla olisi nälkä. No, mutta sehän on tosi kiva. Unohda toi syöminen ja keskittykää noihin juomiin. Et olkaa ihan normaalisti siinä. Vielä kerta. Näyttelijät, oikein hyvä. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 6. Ja olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? En tietenkään. Sinua minä rakastan. Saisinko toisen oluen? Mitä helvettiä? Mitä? Mä olin ihan normaalisti. Silloin sulla loppuun, niin mä tilaan. Ei. Unohtakaa toi juominen kokonaan ja olkaa ihan paikallanne. Älkää teekö mitään. Paikka. Ja uudestaan. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 7. Ja vähän loistavaa meininkiä sinne. Olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Teroa? Thomasia. En poikki. Eihän tää nyt voi olla näin vaikea. Niin, mä ymmärrän, että tässä on avustajia. Tero ja Thomas on veljeksiä. Niin, Thomas. Muista nyt se, Thomas. Joo, tänne menee nyt. Jos uikeeta, sä oot ammattilainen. Vielä kerran, ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, otto 8. Ja kuningas Otto nyt, olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Thomasia? Nyt kun mä nyt kelailen tästä, niin millainen henkilö tämä Thomas on? Voi hyvänen aika!
Älä kelaa mitään, kun tehkää. Mä sanon nyt kaikille vielä kerran nämä ohjeet. Nämä on yksinkertaiset. Elikkä sulla on mustasukkainen epäily siitä, että onko sillä joku toinen. Hoet sitä rakastaan, ajattele tunteella. Ja tämä täällä sielu laulaa, niin kuin se laulaa sitä iloa, että ei kun sinua minä rakastan oikein niin kuin sillä kunnolla. Sinä tamppaat sieltä täältä paikalle, sanot repliikissä kuuluvalla äänellä ja te... Se oli kuin vaha nukke ja tehkää jotain, tuotte pari suudelkaa vaikka siellä taustalla. Mä sitten liikkumatta, kun se... Joo, ja sitten liikkumatta, joo. Tampu. Ja nyt otetaan kuningas Otto. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 12, Otto 9. Ja fiiliksellä. Olkaa hyvä. Rakastatko sinä enemmän Tomasia? Rakastatko sinä enemmän Tomasia? Eikö sinä minä rakastan? Sinä rakastat sinä enemmän Tomasia? Oletteko te valmiit tilaamaan? No niin, nyt on yllätystehtävän aika. Se lähes herkkulakseen tänään. Kyllä. Te ette tiedä mitään, mitä seuraavaksi tapahtuu. Yllätystehtävä, jonka aiheena on still-kuva. Eli yksi jää tähän ja muut vuorotellen täyttävät sitä kuvaa. Menkää muut baaritiskille, Jussi voi jäädä tähän. Ja kuvan aihe, kun tämmöiseen elokuvatouhuun ja muuhun liittyy aina karonkka. Ja tänäkin iltana on jollain karonkka. Niin otetaan still-kuva putouksen karonkka kello 3.05. Ja muistakaa, te voitte olla tosi roiseja ja reiluja, koska todellisuus on kuitenkin vielä suurempaa. Jussi aloittaa, ole hyvä. Minä olen Aku Hirviniemi kello 03 aikaa aamuyöstä. Ei repliikkiä. Ei tarvitse sanoa. Seuraavana Iina. Sanotaanko tässä? Ei. Okei. Jussi halusi vaan. Joo, kuten nähdään, omina itseinä tässä ollaan. Seuraavana Armi. No just. Aku! Krista! Jugi! Riku! Tarpeeni, mä otan kuvan tästä kaikesta. Näin tässä vähän esimakua putouksen mahdollisesta illan jatkumisesta. Vuoden sketsihaamokilpailu päättyy siis tänään. Vähän ennen 9 tiedämme, kuka kruunataan vuoden 2013 sketsihaamoksi. Muistakaa äänestää omaa suosikkianne. Numerot löytyvät ruudusta. Käydään katsomassa, mitä kaksi finalistia teki tällä viikolla.